Oikein hyvää huomenta. Nyt on sunnuntai-päivä ja ollaan isä ja Matin kanssa lähdössä kiertämään loukut. Samalla viiään muutama rauta pyyntiin lisää, mikä jo viimeksi jäi laittamatta. Aika moni tuuli vaan, mutta eiköhän sitä selvitä kuitenkin jotenkin. Tervetuloa mukaan. Katsotaanpa. Lähteekö tämä vanha rouva käyntiin? Tässä on ollut 30 pakkasia. Se lähtee. Oteks meidän eväskassi? Laitaanko nää kaikki sinne? Vaikkapa joo. Saatas vähän painoja tohon 2 tahtiin, niin on pitoa ja sit... Makaa! Tultiin tähän mökin lähellä oleville raudoille. Ei oo näätyliä pöntössä. Ei ollut mitään. Mistä sä oot täällä annus myös nuille raudoille? Tuosta päältä vai? Tuosta jängällä jo sinne. Sitä jänkäreikää pitää. Niin. Mille rautaa? Onneksi. Niin. No ja. Mä helppoa mennä tuohon ylös sitä jänkäreikää. Niin. Ei Mikä menee keskeltä tuota vaaraa. Ei ole kettu kotona. Ei oo. Ei täällä kettykään. Näin mä. Onks tuolla näitä? No kun ei näe niitä sivurautoja. Ei näe niitä sivurautoja. No Eikö on täällä ne? Ei täällä oo mitään. Nyt on mökin vierestä raudat katsottu ja tyhjää oli täynnä. Sitten jatketaan tonne. Meillä on ne 3 raudat vielä pyynnissä. Ja sit ois ainakin 6 pönttöä vielä tuolla kauempana, että kokeillaan, että ehittäisikö käydä laittaa raudat sinnekin. No niin, ollaan 4. pöntöllä. Onko tää aika iso? Vai näyttääkö tää? No ainakin näyttää aika isolta. Ihan hyvän kokoinen. Laitetaanko me uudet raudat pöytään? Joo. Yes. Tää on jäässä, niin
Niin, ei näitä saa irti. Tai saahan ne, mutta se reppii karvaa parempi kuin sulattaa ja sitten ottaa ne irti. Joo. Eikä mumma osaa tehdä nyt lakkeja. Ei se näe, se on ketusta tehnyt. Ja kato, sillähän ne koneet ja kaikki, niin nehän ei ole enää käytössä, kun se on voimavirta kone. Sehän on olemassa, mutta se on sillä mummolla vinti. Ai jaa. No, katsotaan. Laitetaan uudet raudat pyytiin ja jatketaan. Tarviks virityspihtiä? En tiedä. Joo. Tulipa kyllä hyvä fiilis, kun saatiin saalista. Tää ajatella, että aina se, kun saa näädän pois, niin se on hyvä asia. Ihan ton lintukannan puolesta. Noin. Niin, ne puristot. Ja saadaan tuo. Niin, löysää. Joo. Toiselle tulee sama homma. No niin, löysää. Tietenkin kannattaa katsoa, että nuo lukitukset sillä, että jos läsähtää se sormille. Ja viimeiseen minä olen laittanut aina. Ai viimeisen me laitettiin keskenässä. Noin. Tuohon vaikka. Sitten kattopaikalle. Näin. Ja sitten katsoo, että se on keskellä nuo rauat. Niin, se Melkein jollakin vaikka oksan pätkällä sitten tukia, että se on hyvä. Ei kun seuraa. ja Tämä malla, eli mulla oli jokku oli liian kappeita. niin, eihän tässä ole rautoja. Ei. Mutta ei oo nyt. Eikö tää katto lähde irti? Pitäisikö syötit ensin vai? Ai niin. Tympi kun se nappaa omaa ranteeseen tuon rauta. Menneekö? Mitä? Oliko täällä broilerin koitia vai mitä? Täällä on koppelo. Nyt on se Matin karva. Joo. Niin. Ei kun. Ei ne nähdä, että syöt tuota hyljettä. Hylkeitä. Ei sitä tällä perällä. Niin. Vaikka on mahdollista. Niin. Onko ne nyt? Toiset. Laitatko se? Ne lähtee muljoon nää. Joo, ne on ihan Piheet. Ja Huonot. viimeiseen isku. No minä olen laittanut viimeisen. Varmaan ennen minäkin. Onko siinä? Oh. Seuraavat. Missä ne seuraavat oli? Täällähän on metsolainen ollut ruokailuhommissa. Tuohon laitetaan seuraavat raudat pyyntiin. Linnuista jälkiä. No niin, heti saman tien alkoi lintuja näkymään. Tai linnuista merkkejä.
Aivan hukattu. Joo, ei se tiedä itekään missä se on hänen rauhoittu. Nyt ollaan laittamassa toiseksi viimeisiä rautoja. Alkaa päivänvalokin jo vähenemään. Otetaanpas koppelua. Nyt on raudat pyynnissä ja lähdetään vielä viimeiselle pöntölle. Se ainakin lähtee, se ei saatana jää oot. Siinähän on käynyt joku nyt haistelemassa, että missä rauhat. Niin kettu. Onko kettu? Jos se, Ne kettukin mennään. niin, jos se kettu haluaa mennä sinne. Hyvät metsästysmaastot tässä. Tommosia. Tässä joskus jaksaa Onko käydä. kulkenut täällä? Ei minut täällä kaukana kaikesta. Kaukana, eihän tänne ole mitään käydä. Niin. Muutama voltta. Pitääkö minun laittaa se? Miten vittu, me yritin sormilla sitä. Joko se on syötit sieltä? Oh. Saako se sen katon? On tää muuten kun nostaa. Mitenpä se oli tuo? No nyt on kaikki rauhat pyynnissä ja lähdetään pois. No niin, reissu alkaa sellainen pulkassa. Tultiin just tähän porukoille ja äiti on tehnyt vissiin ruoan, enkä jo syömässä ja lähdetään sitten ajelemaan Ivalaan päin.